Edustaja Vähämäki. Kunnioitettu puhemies. On esitetty pohdintoja siitä, miksi täällä salissa keskustellaan tästä asiasta niin huomattavan paljon. Ainakin oman katsantokantani mukaan tässä EU:ta ollaan muuttamassa fiskaaliunioniksi, jolla luodaan EU:lle velanottokapasiteetti sekä uusia omia tulonlähteitä. Ja nämä uudet tulonlähteet tulevat huomattavasti vaikeuttamaan muun muassa meidän monikansallisten yhtiöiden toimintaa lisäämällä sinne lisäkustannuksia samalla pienentämällä fiskaalista kapasiteettia, Suomen valtion kapasiteettia siis. Ja sitten menen myöskin siihen, että kesäkuussa 2021, eli ihan lähiaikoina, on tulossa uusia ehdotuksia näistä EU:n uusista tuloista, muun muassa päästökauppatulojen laajennus laivaliikenteeseen, ja tämä on Suomelle noin 500 miljoonan kysymys. Eli siis ehdotan, että valtiopäivien toiminnasta säädetyn lain 57 pykälän ja 3 momentin mukaan ainoan käsittelyasia voidaan, muutoin asia voidaan laittaa pöydälle, jos eduskunta niin päättää. Teen tämän ehdotuksen sen takia, jotta hallituksen edustajat voivat tutustua EU:n muuttuvaan luonteeseen ja jotta eduskunta saa tiedot siitä niistä uusista EU:n tulonlähteistä kesäkuun aikana. Näin ollen esitän pöytäyspäiväksi 30.6.2021. Edustaja Simula. Kiitos, arvoisa rouva. Anteeksi, tässä alkaa tässä vaiheessa jo ilmeisesti hieman ote herpaantua. Eli meille on tehty pöydällepanoehdotus, ja tähän toteaisin, että kun asia on jo kerran laitettu pöydälle, niin työjärjestyksen 57 pykälän mukaisesti sitä ei enää voi panna pöydälle. Mutta edustaja Simula. Kiitos, arvoisa rouva puhemies. Tästä edellisestä puheenvuorostanne huolimatta haluan kannattaa tätä edustaja Vähämäen tekemää ehdotusta pöydällepanosta. Kiitos. Eli edustaja Vähämäki on edustaja Simulan kannattamana ehdottanut, että asia pannaan pöydälle. Ja kuten äsken sanoin, koska asia on jo kerran pantu pöydälle 12.5.2021 pidetyssä istunnossa, sitä ei käsitykseni mukaan voida enää työjärjestyksen 57 pykälän mukaisesti panna pöydälle. Seuraava puheenvuoro, edustaja Simula. Meillä näkyy listalla vielä edustaja Simula, siksi tässä hämmästyin. Edustaja Tavio, nyt on lista kunnossa. Olkaa hyvä. Rouva puhemies, tulkintanne eduskunnan työjärjestyksen 57 pykälän 3 momentista on selkeästi sen sanamuodon vastainen. Näin ollen joudun esittämään puhemiehen menettelyn tästä esitetystä ja kannatetusta pyytämisestä lähetettäväksi viipymättä perustuslakivaliokunnan ratkaistavaksi. Ja vetoan siis perustuslain 42 pykälän toisen momentin kohtaan, jonka mukaan tämä tulee lähettää viipymättä perustuslakivaliokuntaan. Edustaja Tynkkänen. Kiitoksia, arvoisa rouva puhemies. Kannatan edustaja Tavion tekemää esitystä. Edustaja Tavio on edustaja Tynkkysen kannattamana esittänyt, että puhemiehen menettely tulee saattaa perustuslakivaliokunnan tutkittavaksi.
ja näin ollen asian käsittely tässä vaiheessa, keskustelu ja asian käsittely keskeytetään. Koska käsittääkseni sitä ei voi jatkaa, koska tällainen esitys on tehty. Näin olen ymmärtänyt. Ja eli mennään esityslistan kohtaan 3 lähetekeskustelua varten. Asiakohta 3 poistetaan esityslistalta. Ja ensimmäiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 4. asia. Ja käsittelyn pohjana on talousvaliokunnan mietintö 13/21. Ja nyt päätetään lakiehdotusten sisällöstä. Yleiskeskustelu alkaa.